Vaajakosken kuohu järjestää Pentin pinkasun Vaajakoskella. Tänä vuonna jo 17 kerta. 2020 väliin 2007 vuodesta alkaen siis. Tervetuloa uuden videon pariin tänne Pentin pinkasuun. Toimit ja liivit saatu. Täällä tunnelma tiivistyy. Meneekö osallistujamäärä 100 juoksia rikkili? Sitä tässä jännitetään vielä. Toivottavasti menee. Mikko Myyränen alkoi Mikkelin tästä maastojuoksusarjasta niin mainoksen. Mikkelissä juostaan Rantakylässä, Urpolassa, Mikkelin puistossa ja vähän eri paikoissa niin maastojuoksua nyt kevään ja kesän aikana. Et sinne vaan, jos on kiinnostusta. Siinä on nimikkomies Pentti Virmalainen. Millä fiiliksillä tänään? Olen erittäin onnellinen, kun ilmoittautunut 62 ennakkoon, että huippuja on tulossa Antti Ihamäki ja Laura Mannen. No niin, siinä on Antti. Niin, ja Anssi Mustonen ja Jussi Esko. Kyllä, tässä kovimmat huiput, mitä mä ajattelin. Lyhyen ja pitkän matkan mestari ehdokkaat. On hyviä mestareita. Joo, näin juuri. Olen erittäin ylpeä. Hyvä. Niin. Juha on tosiaan sitten tuossa urheilutien risteyksessä ja Markku on siinä noiden kylttien kanssa sen lähdön ajan. Onko sille selvästi, missä on lapsi? Siellä on kyltti, eli lapset lähtee alaspäin. Ja... Täällä Ari Surkka kuuluttaa. Tasalta liikkeelle ja lähtöhän tapahtuu tuosta noin kahden keltaisen rakennuksen välistä. Eli vanha urheilutalo ja se kova. Täällä toimitsijaporukat valmistautuu. Käynnistyy. Nyt tuolla menee toi numero. Nyt just nousee. Antero valmentajakin tuli katsomaan 17 sen Pentin pinkasua Vaajakoskelle. Monta kertaa olet ollut täällä myös mukana varmaan. Joo, monta kertaa. Niin tää on 17 kertaa tosiaan. Että pitkät perinteet. Joo. Tikkari on kädessä, pitää lähteä tuonne liikennettä valvomaan kohta. Katsotaan tuonne ja tuonne. Noin 100 juoksia arviota lähtee urheilutalon edestä. Tuonne reitistölle. 4,6 ja 10. Ja lapsille on 1,2. Tämmöiset matkat tarjolla. Mulla on nyt 5 minuuttia. Niin ei ole paljon jäljellä enää. 50 metriä eroa. Hyvä Jussi. Anssi tulee siitä. Hyvä Anssi. Tuli loppukiri vielä. Hyvä, hyvä. Hyvä, hyvä. Sitten niin. Hyvä, hyvä. Ja sinne meni Tero Sillanpää, lenkkikaveri. Hyvä Antti! Tuleeko reittiennätys taas? Tiukkaa tekee, tuleeko reittiennätys? Hyvä, hyvä, runttaa. Sitä kiinnostusta varmaan reittiennätyksille on. Antilla se taitaa olla 31 ja 32 alle joka tapauksessa. Eikö 31 alle jopa on tainnut mennä. Kuunnellaan sitä jälkikäteen, paljonko meni aikaa. Antti Ihamäki, Alajärven ankkurit. Tuomas Lunttila, Saarijärven puolustus. Kisa on kakkonen, hyvä hyvä, kakkonen, jee jee. No niin, naisten voittaja, Laura Manninen, hyvä hyvä. Siitä vielä viimeinen puristus ylämäkeen, hyvä hyvä. Sitten kisa on kakkonen, hyvä hyvä, vielä pieni mäki ja sitten kohta pääset maaliin. Sieltä niin, hyvä hyvä. Ja paljon enää, hyvä hyvä. Paljon enää. Viimeinen mäki ja maali siitä. Hyvä hyvä, Kari. Hyvä hyvä. Hyvä hyvä.
hyvä. Hyvä Mari. Hyvä, hyvä. Loppukiri. Hyvä, hyvä. Hyvä, hyvä. Mene, mene. Ei näy ketään. Enää. Jees, seuratoiminnan ytimessä ollaan järjestelijätehtävissä. Reilu tunti tässä Pandan karavallitehtaan nurkilla oltu. Ja viimeinen juoksija tulee tuolta noin ja pääsee sitten maalialueelle taas. Vasta kisaa seuraamaan, mutta hyvä, hyvä. Hyvä, hyvä. Maali on perinteisesti ollut täällä urheilutalon, vanhan urheilutalon täällä takapuolella, niin myös tänäkin vuonna maaliviiva, tai siis tää vaate enää tuossa jäljellä, muuten reilu tunti kulunut, niin siivoukset jo menossa. Arto Pasanen tuolla. Tunnelmia palkintojen jaossa kohta jaetaan. Mika Takala, joka täällä on paikalla, voittunut viimeksi 9 kilometriä. Ja kyläkoululla, Konttimäen kyläkoululla se järjestetään. Tervetuloa kaikki, 396 kilometriä matkat ja kaikille palkintoja. Kylä tapahtuu, ei mulla muuta. Hyvä. Kiitoksia. Ajalla raskalla reitillä 39-38 kympillä tosi kova Alajärven ankkureita edustava Antti Ihamäki. Mikä ihme. 31-38. Hyvä mestari. Mitä määrä? Saatiin vaan voittaja. Joo, näköjään. Antti kävi vaan pyörähtää maalissa ja matkaa sitä aika kovaa. Joo, tuli vähän kiireessä. Yks vaan juttu. Siinä taisi jo lähteä, mutta mä annan valmentajalle palkinnon. Okei, kiitos. Niin. Thomas Lunttila, Saarijärven kuulostus. Hyvä! Tuon juoksi itse asiassa taisi sivuta naisten 50-vuotiaiden Suomen ennätystä kympimaantien juoksussa ajalla 36-52. Laura Manninen, kenttäurheilija 52. Mitä? Hyvä. Et puhu enää toisiksi. Karilla oli kuulemma 60-vuotispäivä eilen ilmeisesti, joten annetaan se raikuva taplori. Jees, ja lastensarjojen palkinnot jaettiin aikaisemmin. Hölkkäsarjoissa meillä ei palkintoja olekaan.